11. päivä huhtikuuta lähdetään tonne tunturiin. Tässä muutama päivä pilkitty tässä tuvalla ja käynyt vähän tuolla kauempanakin. Oli vähän akku lopussa ja en saanut ladattua. Oli jotain vikaa tuossa varaakussa, niin en niistä saanut ollenkaan kuvattua, mutta nyt lähdetään testaamaan ihan kunnolla, että miten onnistuu tuolla tunturissa yöpyminen ja mennään ihan 300-400 metrin korkeuteen tuonne avotunturiin. Sää on nyt hyvä, mutta saa nähdä miten hyvä se on huomenna tai ylihuomenna. Hiihtelen eka tuonne Kuoppilasjärven päähän. Sitten lähden seuraamaan jokea. Tarkoitus on mennä todennäköisesti semmoiselle kuin Pirkkejärvelle. Se on pari ison tunturin välissä, niin se ehkä vähän suojaisempi tuulelta. Mutta pitää katsoa, tuolla on monia hyviä järviä, mihin pääsee kalastamaan, mutta pitää katsoa semmonen, että ei ihan koko ajan tuulessa ole. Tuolta oikealta edestä tulin. Jatkan nyt tuonne vielä 7 kilometriä. Siinä on Pirkkejärvi. Joku muukin on täällä. En kyllä tiedä missä ne on. Onko ne teltassa vai onko ne tuolla jollain toisella järvellä käymässä. Mutta mahdollisesti lupaa hyvää, että täällä on muitakin pirkkiöitä. Ympärillä näkyy vaan sinistä, valkoista ja siellä täällä vähän kiviä. Ollaan aika korkealla tunturissa. Tuohon kun laskeudun tuohon järvelle, niin varmaan vähän suojaisempi. Mutta nyt ainakin on hyvä sää laittaa teltta pystyyn ja valmistautua siihen, että mahdollisesti tulee huonompi sää. Katsotaan välillä karttaa. Tuolla autiotuvalla olin. Siellä semmoisena päivänä etten kuvannut, niin kävin tuolla. Sieltä tuli jonkin verran tältä alueelta suunnilleen semmoisia kohtuullisia rautuja, ettei mitään isoja. Tänään hiihdin tänne Pirkkijärvelle. Meinasin laittaa telta siihen, mutta siinä oli jonkun keski-ikäisen naisen kanssa, sanotaanko, negatiivinen kommunikaatio. Totesin, että en rupea tuon tapaisen ihmisen kanssa olemaan samalla järvellä sekuntiakaan, niin lähdin sitten tänne Rohtojärvelle ja laitoin teltan pystyyn. Ei sinne mitään sen vakavampaa, ei vaan ymmärrän, jos joku haluaa neuvoa jotain tai muuta, mutta se, että alkaa huutamaan tai tälleen se, siitä, että laittaa teltan vähän väärään paikkaan, niin se oli jotenkin. Totesin, että en jää tänne. Mutta tässä nyt muutama päivä varmaan kalastellaan tätä järveä ja ensi viikon loppuna, noin viikon päästä siis, nyt on lauantai ja joko perjantaina tai lauantaina on lähtö sitten takaisin päin. Siihen mennessä hiihden Utsjoelle tai jonnekin muualle tien varteen, mistä pystyy järjestämään kyydin. Maalle laitoin nyt teltan, kun noita pilkkiöitä on sen verran, että ei kehtaa telttaa laittaa järvelle, että ei vie toisten paikkoja. Jotenkin paremmin pystyssä ja helpompi virittää jäälle, kun saa ruuveilla kiinni. Tässä on siis tämä järvi, jossa oli kaksi porukkaa pilkkimässä silloin, kun tulin tähän. Tän oli moottorikelkalla, niin lähti nyt, kun aurinko alkaa laskea. Mutta jotain kuulin kalahuutoja siellä, kun oli jotain lapsia, niin eiköhän sieltä jotain luulisi tuleva. Sainhän jaksanko tänään käydä vielä kiertää noita valmiita reikiä vai menkö vaan nukkumaan ja kokeile sitä aamulla.
12. päivä huhtikuuta. Niin harmaa keli. Kala ei syö, pari tuntia ollut jo tässä. Että päätin tossa äsken, että lähden huomenna hiihtämään Paistunturit ja Kevon luonnonpuisto eteläpuolelle. Vähän niin mieluummin tekee tällä hetkellä mieli hiihtää kuin kalastaa. Sitten kun siltä tuntuu, että tekee mieli hiihtää, niin sitten hiihetä. Kuitenkin kun yksinään on, niin saa tehdä päätökset ihan sen mukaan, mitä tuntuu. No niin, katsotaan loppumatkan suunnitelma. Tuolla on Utsjoki Kuoppilasjärvellä. Ja nyt ollaan Rohtojärvellä täällä. Ja huomenna olisi tarkoitus tehdä pitkä matka, 25 kilometriä varmaan, Mädjoelle, joka on jo Kevon luonnonpuistossa. Siellä saa vielä tämän kuun loppuun hiihtää vapaasti tuolla tunturialueella. Mennään katsomaan se. Ja sieltä sitten jatketaan Kuivintuvalle. Ja sitten Njaukoaivin tuvalle. Ja kartan toisella puolella ja sieltä tuvalta sitten siirrytään Luomusjärvien kautta varmaan viimeinen yö Ruktajärvellä ja perjantai-illat olisi sitten tarkoitus päästä tänne parkkipaikalle, mistä sitten lähdetään kotiin. Mutta huomisen hiihto on todennäköisesti aika raskas. Se on 21 kilometriä linnuntietä ja joudun kiertelemään noita vaaroja ja tuntureita ja jokia ja muita jonkin verran, niin todennäköisesti 25 kilometriä tulee. Huomiseksi on luvattu lumisadetta. En tiedä kuinka kovaa lumisadetta, kuinka kova tuuli on. Voi olla huonot olosuhteet. Tässä ei oikeastaan ole muuta kuin tunturia ja suota välissä, että ei ole mitään järkeä jäädä matkalle niin pitkään kuin vaan pääsee ylipäätään perille. Muutaman tunnin sain tänään pilkittää, että siellä on semmonen lumimyrsky, että jos ulos menee, niin näkee vaan valkosta. Piti ruokakassilla ja paistinpanulla tukkia ovi auko alapuolisin, sieltä tulee muuten lunta sisälle. Ei tässä auta muu kuin odotella huomista ja toivoa, että aamulla ei ainakaan tuule näin paljon, vaikka lunta tulisi. Voi olla, että joutuu kompassin mukaan menemään. 13. päivä huhtikuuta. Aikamoinen Tetris oli saada tää ahkio kasaan täällä teltan sisällä. Ulkona tuulee ja tällä hetkellä ei taisi sataa lunta, mutta pöllyää yöllä tuli niin paljon, että metrin verran tuossa tuulen puolella lunta. Mutta nyt lähden hiihtämään. Siinä on 2 päivätupaa matkalla. Ekalla tai mahdollisesti toisella, niin pysähdy syömään. Kasassa. Aika harmaata, mutta sen verran näkyvyyttä, että pystyy hiihtämään maamerkkien perusteella. Toivotaan, että ei ainakaan huonone sää. Tuolta vähän tuli. Nyt laskeudutaan vähän tuonne tuulasuojaan. Tuolla näkyy joki, jonka reunaa hiihtelen. Siellä pitäisi olla myös kammi, semmoinen päivätupa, jolla pysähdyn syömään. Siinä on vielä ainakin tunti hiihtämistä.
vaikka alamäkeä onkin. Pääsin tänne päivätuvalle. Yhtään puuta ei ollut kaminaa, mutta täällä oli tämmönen kaasulämmitin. Kokkailen siltä. Kuivattelen vähän vaatteita. Tai keitihän tää on, mutta ihan hyvin tässä sai lämmiteltyä samalla kun kokkaili. Tiskaan ton astian, vedin pari pastaa. Kuivattelin Koreteks hukkunut. Sitten jatkan matkaa. 13 kilometriä on hiihtänyt tänään. Meni semmonen 3 tuntia. Ja 8 kilometriä on jäljellä. Ollaan siis Linkinjoen kammilla ja mennään Madjoen autiotuvalla. Tästä alkaa siis Kevon luonnonpuisto, jossa vedetään kuun loppuun saa hiihdellä vapaasti muualla kuin kanjonialueella, eli täällä tunturialueella saa hiihtää. Vihdoinkin loppu avotunturi. Aika turhauttavaa hiihtää tuolla pelkällä valkoisella tasangolla 2 tuntia putkeen. Ja tuntuu, ettei pääse yhtään eteenpäin. Madjoen autiotupo. 14. päivä huhtikuuta on täällä Madjoen autiotuvalla. Lähdetään kohta hiihtää seuraavalle autiotuvalle noin 15 kilometriä. Sitten on sitten vielä 17 ja 20 kilometrin matkaa. Tässä kun ei enää telttaa tarvii ja autiotuvilla kun yöpyy, niin tarvii vähemmän varusteita kuin tuolla teltassa yöpyessä, niin kuivasin ja pakkasin teltan ja kaikki ne tavarat sinne. Todennäköisesti en tarvii enää edes näitä pilkkihaalaria, niin otin sieltä taskusta kaikki tavarat pois ja kuivasin ne kunnolla ja pakkaan ne nyt mahdollisimman tiiviisti tonne, etteivät vie tilaa. Sama tuo alunen, mikä on ollut tuolla teltassa, niin sitä tuskin tarvii enää. Kuivattelin myös kaikki vaatteet ja muut silleen, etteivät homeu tuolla. Nyt pitäisi aika vaivattomasti päästä autiotuvalta toiselle, kun ei tarvii muuta kuin yöpymiskamat pies sisään ja aamulla sitten jatkaa matkaa. Ruokaa ihan reilusti. Vaikka onkin vähän yksipuolista enää jäljellä, niin pitäisi kyllä riittää. Tässä on 3 yötä ja 4 hiihtopäivää. No niin, on melkein valmis lähtemään. Tällä reissulla nyt täällä loppupäässä on ollut aika paljon märkiä puita. Ja kaikki on ollut märkiä koivuja. En tiedä, onko joku sekaannus tapahtunut, kun tänne on tuotu märkiä puita, vai voisi niin kuin luulla, että Metsähallituksella ei kuivasta puusta ole pulaa, mutta en tiedä. Nyt nostin seuraavalle kuivumaan tuonne orrelle. Täällä varmaan ainakin päivän pysyy lämpimänä. Ja tässä kun alkaa sulaa lumet, niin tuolla ylhäällä kuivuu, vähintään sulaa lumet pois, koska nuo oli ihan lumihangen peittämänä, noi puut tuolla ulkona. Niin täällä on puut ihan vaan ulkona katoksessa. Piti kaivaa, että sieltä niitä sai. Mutta kyllä niille märilläkin puulla saa tulla tehtyä, pitää vaan nähdä enemmän vaivaa. Mutta enemmänhän niitä palaa, jos ne on märkiä, että saa lämpöä.
Tänä aamuna ei kyllä tarvinnut miettiä kahdesti, että tarviiko hoidella suksia. Plussaa ihan reilusti. Heitin voiteet suksen ja lähdin hiihtämään. Sitten on semmonen vajaa 15 kilometriä. Pitää pysähtyä jossain vaaran tai tunturin päällä. Laittaa vähän viestiä ja järjestellä noita kotiin palaamisia. Aikamoinen railo. En uskalla lähemmäs mennä, ettei romaha aalto toi lumikinos. Ihan mukava hiihtää, kun ei tuule niin kovasti. Tos pari päivää, kun olin siellä tunturissa teltassa, niin oli 2 vuorokautta putkien korvatulpat päässä, että siellä harmaassa ja kovassa tuulessa niin ei ihan hulluksi tuu siihen huminaan. Ei se varmaan hyvä tee korville sekä, että siellä on 2 päivää putkeen korvatulpat, mutta ei se huminakaan hyvä tee. Suunnilleen puolessa välissä matkaa kiipesin vaaran päälle lähettämään vähän viestejä ja katsoa uutiset puhelimesta. Laitoin vähän lisää voidetta suksiin. Tuntui, että tuosta alkumatkasta lähti ne, mitkä laitoin aamulla, niin pohjasta pois. Tän ylämään kun tulin, niin siinä oli parhaimmillaan 5 senttiä lunta tuolla pohjassa. Toivottavasti nyt loppumatkan luistaa. Mutta tuonne päin suunnilleen lähden vielä semmonen, olisiko 7 kilometriä. Nyt ei ainakaan tarvii miettiä maamerkkejä. Tuolla toi isoin ihan valkoinen tunturi suoraan edessä, niin sen tuolla vasemmalla puolella rinteen alapäässä on autiotupa. Seuraan vaan näitten vaarojen reunaa sinne, niin on perille. Nyt kyllä tarttuu aika hyvin suksen pohjat lumeen. Tuntuu, että ei liiku ollenkaan. Ainut mikä pitää liikkeessä on se, että vuoden sisään on melkein 1000 kilometriä tullut vaellettua. Jalat on kohtuu hyvässä kunnossa. Kesällä yli 600 kilometriä rinkan kanssa. Ja nyt en ole laskenut, mutta kyllä se varmaan siellä 300 kilometrin paikkeilla. Tällä vaelluksella tämä hiihtämisen määrä. Tai eipä sen enkään kilometreistä, vaan sitä, kuinka rankkoja ne kilometrit on. Mutta tästä nyt ei ole 5 kilometriä enää. Ihan mukava päästä välillä hiihtää metsään. Tuntuu, että silmät vähän rauhoittuu tai niin kuin lepää. Kun on jotain mihin kiinnittää katse, eikä vaan pelkkää valkoista ja harmaata. Noin paljon tarttuu sukseen. Lumikenkäydyks meni tänä päivänä. Kiersin tän viimeisen vaaran toiselta puolelta. Ei paljon pidentänyt matkaa, mutta näin tämänkin puolen maisemat. Tuossa menee joki mäkien takana. Tuolla edessä on se
autiotupa sen joen varrella. Kuivin autiotupa. Ei näytä siltä, että vähän aikaan kukaan ollut täällä. Toisaalta se tulee yhdessä yössä ton verran lunta, kun vaan tuulee tarpeeksi. Huomenna sitten mennään Niekoaivin autiotuvalle. Sinne on kesäreittiä 17,5. Mut saa nähdä, saata oikaista vähäsen. Se kiertää pikkasen. Mutta katsoo tuossa, kun katselee vähän karttaa. Sisäilma-ongelma. Tuskin minulla on ongelma. Ei ole koskaan sisäilmasta mitään tullut, mutta tupapäiväkirjassa luki, että tämän tilalle kuitenkin rakennetaan uusi, todennäköisesti ensi vuonna, autiotupa. Alkovarasto on tässä. Reusti lunta tullut, vaikka ikkunalla on enää kiinni. Maisemat on tässä tuvassa aika kohdillaan. Tämän vuoden puolelta on 2 merkintää tuossa tupapäiväkirjassa. Että ei hirveän kovassa käytössä ole ollut viime aikoina. 15. päivä huhtikuuta. Tänään on 17 kilometrin hiihto. Reittiä pitkin katoin tuossa, että ei siinä oikoa hirveästi kannata, että se on helpoin reitti, se kesäreitti hiihtää kanssa. Nytten aamiainen ja lounas yhdistettynä pitää olla aika tukeva. Tässä on paketti makkaraa ja perunamoussipaketti ja varmaan semmoinen 50 tai 70 grammaa voita seassa. Niin semmoinen 1500-1700 kilokaloria. Mutta kun syö vaan kahdesti päivässä, niin sitä pitää olla. Ja illalla syön aina vähän kevyemmin kuin aamupäivän. Tosi paljon vaikuttaa toi auringonpaisto. Tuossa oli pari tuntia, kun oli pilvessä, niin hirveeksi tamppaamiseksi meni. Aamulla oli välillä pilvessä ja välillä paisto, niin heti kun rupesi aurinko paistaa, niin suunnilleen vartti siitä, niin heti alkaa luistaa suksi. Sitten jos menee pilveen, niin 10 minuuttia vartti, niin sitten alkaa taas tarttumaan. Edessä on Niekoaivi. Edessä on Niekoaivi. Mahdoton sana. Edessä on Niekoaivi. Mahdoton sana sanoa suomeksi. Autiotupa on tuolla tummimmassa pöheikössä. Sinne on pari kilometriä matkaa. Paljon ei ole tällä reissulla tarvinnut tätä biovoimalaa käyttää. Mutta on tähän aikaan esitellä tätä sitä varalta, että joku uusi katsoja on. Niin. Tämä on siis Biolite Kamstove 2, joka tuottaa puuta polttamalla sähköä. Tällä hetkellä on lukulaite. Siinä latauksessa otan siihen vähän sen virtaa, että loppumatka saa lueskella kirjoja. Ja sitten lataan vielä vähän tätä kameraa. 16. päivä huhtikuuta. 2 kuukautta on nyt tasan ollut reissussa. Huomenna tulee kyyti tuonne tien varteen. Tänään hiihetään vaan lyhyt matka 6 kilometriä tuonne seuraavalle autiotuvalle. Ollaan siis täällä ison tunturin vieressä ja mennään Ruhtajärvelle. Kun on vaan 6 kilometriä matkaa, niin käy varmaan jossain täällä pilkillä. Nää
tietääkseni ei ole mitenkään suojeltuja järviä. Nyt on pakkasta, niin luistaa hyvin. Ja vielä moottorikelkan tamppaama. Siinä oli taas Metsähallituksen joku huoltoporukka ilmeisesti liikkeellä. Ruttajärven autiotuvalla. Viimeinen yö. Nyt on tuvat. Kyllähän kohta pilkille. Siinä oli joku lomalainen yksi. Pilkille. Niin vois luulla, että kalapaikkoja on tuossa. Katsotaan. Pieni rautuhan se sieltä tuli. Just. Toinen. Viisasta lämmintä, mutta mustan repun kyljessä on 20. Aika paljon vaikuttaa tuo aurinko, vaikka ei ihan täysillä paistakaan, vähän pilvessä. Pari kalaa tuli ja sitten yksi kova nykäisy ja sen jälkeen meni hiljaiseksi. Mutta nautitaan nyt tästä aurinkoista säästä tässä. Huomenna pitäisi sataa vaan vettä. Eipä se tota tulla enempää kuin 2. En jaksa ihan auringonlaskuun asti pilkkiä. Pitää lähteä lepäämään huomenna vielä 12 kilometriä hiihtämistä. Päivä huhtikuuta. Viimeiset pastat vielä tuossa keittelen. Ruokaa ei jäänyt kuin yksi perunamuusipaketti. Että aika tasan meni ruoat. Sitten 12 kilometrin hiihto tien varteen ja siellä sitten kyydin odotteluun. Autiotuva oma kaasu oli loppu silloin, kun tulin tänne ensimmäistä kertaa. Koskaan on autiotuvalla silleen, että kaasu on loppu siellä. No niin, viimeinen välimatka. Reitti riippuu aika paljon siitä, että missä on mennyt moottorikelkkoja ja kulkeeko tämä merkitty reitti järkevää reittiä hiihtämiseen. Lumi on sulaa, jos lähtee hiihtämään moottorikelkkareitin ulkopuolelle, niin varmasti ottaa kiinni. Ei kyllä ainakaan tässä jäällä tarvii huolehtia kerkeämisestä. Ihan hyvin pääsee eteenpäin. Ennuste sanoi, että pitäisi sataa, mutta ei tuo nyt sataa. Ihan aamulla tuli vähän lunta. Mitä
Tässä ollaan siis Vuolmusjärvillä. Tuosta mä näen keskeltä tuommoinen harju. Siinä on toisella puolella melkein yhtä iso järvi kuin tässä. Kesävaellusreitti mä näen tuolla päällä. Mutta talvellahan tuonne on turha lähteä hiihtelemään. Tässä järven jälkeen reitti menee tämmössä pusikossa, joka on aika kumpareista. Jos täällä ei menisi valmista reittiä, niin aika hankala olisi löytää helposti hiihettävä reitti. Tää on vissiin pyörälle reitti, mitä pitkin menee. Tää on muutaman kerran ajettu moottorikelkalla. Varmaan ihan tänä aamunakin joku ajaa. Nää on just tämmösiä suksilla mahdottomia paikkoja, kun jyrkkämäkiä kääntyy yleen. Piti laittaa ahkio ensin ja tampata alas. Tarttuu lumipohjaan. Samalla työntää ahkio takaa, niin meinaa kaatua eteenpäin. Siinä tuli kelkka vastaan. Helpottui tää hiihtäminen aika paljon, kun vasta tampattu lumi. Käydään katsomassa infotaulu. Eipä tässä ole paljon uutta tietoa, vaan että aurinko ei kesällä laske 66 vuorokauteen ja talvella se ei nouse 56 vuorokauteen. Tässä nyt oltiin oikeastaan noiden aikojen välissä, kun lähin, niin taisi olla 9 tuntia valoisa aika ja nyt en ole vähän aikaan katsonut, mutta jotain 15 tuntia tai semmoista. Ja ihan keskiyölläkin näkee ulkona. Lähtiessä oli aivan pilkkopimeä ja kuuden aikaa illalla. Ihan tietenkin sulaa. Tuossa toisella puolella taitaa mahtua hiihtää. Tää kantaa ahkio yli. Nyt ollaan tien varressa.
tätä pyöräreittiä. Tulin tänne. Menen tuonne Pasijärvelle ottelemaan kyytiä. No niin, nyt on siis 2 kuukautta vaellettu. Helmikuun puolessa välissä lähin ja nyt on huhtikuun puoliväli. Laskeskelin tuossa äsken ihan ulkomuistista noita mittoja, että semmoinen 350 kilometriä tuli. Kesällä tuli semmoinen 650, ehkä vähän vajaa kilometriä, niin tässä nyt vuoden sisään tullut 1000 kilometriä keveltyä tai hiihdettyä ahkion tai rinkan kanssa. Niin sanoisin, että ihan reilusti. Yllättävän helppo vaellus oli sillänsä, että kun tietenkin oli omat haasteensa, muutama aika raskaskin päivä, mutta missään vaiheessa ei ollut semmoista, että hytisisin makuupussissa tai että vaatteet ja varusteet on märät, että pakko hiihtää jonnekin kuivaamaan ne, vaan aina oli silleen, että nyt voin laittaa teltan pystyyn tuohon ja mennä makuupussiin ja ottaa huomiseen. Jos en jaksa hiihtää tai tälleen, että ei mitään ongelmia sen suhteen ollut. Että välillä testasin omia rajojani, että kuinka paljon kestää jalat hiihtää tälleen, mutta nekin oli ihan vaan ei pakon edessä, vaan huvin vuoksi. Kiitos vaan kaikille mielenkiinnosta, jotka on näitä kattunut ja kanavan tilannut. Että tässä nyt en kesällä varmaan pidemmälle vaellukselle ole lähdössä, mutta kalastelua ja semmoista teen ja kameraan mukana ja katsotaan millaisia, saisiko jotain videoita tehtyä näköjään. Ihmisiä jonkin verran ainakin noin pitkät vaellukset kiinnostaa. Että katsotaan, millaista tulee, saanko mitään aikaa. Moro!